Luxemburgille. Joidenkin tietojen mukaan keskeiset länsimaat, Yhdysvallat, Britannia ja Ranska olisivat kääntäneet selkänsä Suomelle. Yhdestä asiasta ja se on se, että jos katsotaan, että turva neuvosto on keskeinen rauhan ja turvallisuuden. Se väline ja niin kuin nyt tässä Libyan asiassa on seitsemän. Niin silloin semmoisessa tilanteessa toi enemmän ja ymmärretään. Sitten se pitää musta myös kertoa ja myöskin niinku lisätä sitä ymmärrystä, anteeksi antoa ja naurua tällä asialla, koska sitä kautta pystytään niin menemään eteenpäin ja ymmärtää näitä ihmisiä ja tiedä näitä käänteitä. Ja sitten myös itse asiassa tämä tekeminen näitä Martinin kanssa, koska tässä on niin koomisia haasteita. Matti Suosilu tuossa äsken sanoi yleisölle, että on vaikea pitää pokkaa. Kuntauudistus on